Kotirinteessä asuu pääasiassa lapsiperheitä, joten puiston suunnittelussa halusin tarjota ensisijaisesti heille virikkeitä vapaa-aikaan ja yhteisöllistä ja turvallista kasvuympäristöä. Halusin tuoda asukkaille toiminnot lähelle ja kannustaa yhteiseen oleskeluun. Lisäksi puistosta saavat nauttia totta kai kaikki hattulalaiset, uudenlaisten virkistystoimintojen, ulkokuntoilulaitteiden ja tapahtumien merkeissä. Suunnittelualuetta ympäröivät kulttuurihistoriallisesti arvokkaat elementit, maisemapellot, metsät ja harjut. Alueelta on mahtavat yhteydet ympäristön muihin virkistysreitteihin, hiihtoladuille ja ratsastusreitille. Palvelut Parolassa ovat lähellä noin 2,5 kilometrin päässä, ja Helsinki-Tampereen moottoritiekin on ihan kivenheiton päässä. Suunnittelun alussa oli selvää, että puisto tulisi olemaan mahdollisimman luonnonmukaisessa tilassa, yhdistäen sinne vain hiukan rakennettua ympäristöä. Kokosin tähän muutaman ideakuvan. Halusin puistoon siivilöityvää valoa, valon ja varjon leikkiä, värikkäitä kasveja, luonnonmukaisuutta ja paljon toimintaa. Puisto jakaantuu luonnonmukaiseen ja rakennettuun puistoon. Välimaastoa hälventävät kerroksellinen olemassa oleva luonnonkasvillisuus ja kerran kesässä niitettävä heinä sekä mahdollisimman luonnollisen oloiset istutut pensastistutukset. Eri kasvilajeja on käytetty vähän, mutta suurina massoina. Näin puistoon saadaan rauhallinen yleisilme ja niittymäiset alueet muodostavat puistoon puoliavoimia tunnelmaltaan erilaisia tiloja. Kaavamuutosehdotuksessa velvoitetaan asukkaat istuttamaan pihojen ympärille pensasaidan tai aidanteen. Alueesta tulisi näin yhtenäisemmän näköinen ja puistossa liikkuvat saisivat näkösuojaa taloille päin. Kasveina olisi hyvä punapaju, sinikuusama ja kanukat. Puiston itäosassa olevaa monilajista taajamametsää laajennetaan lisää istuttamalla uusia metsäpuun taimia. Olemassa olevaa kasvustoa harvennetaan kevyesti, tehden näin läpinäkyvä metsämaisema. Metsän tiheyttä vaihtelemalla avataan kauniita, yllätyksellisiä peltomaisemia metsässä kulkeville. Metsän maapohja on osin kulunutta ja pohjakasvillisuus muuttunutta. Metsään syntyy luonnollisia polkuja. Luonnonvaraista pensas- ja aluskasvillisuutta harvennetaan harkitusti, jättäen myös tiheämpiä alueita suojaamaan näkymiä puistosta asukkaiden tonteille. Metsän hoitoa tehdään suunnitelmallisesti. Sitä istutetaan lisää, uudistetaan ja hoidetaan säännöllisesti, säilyttäen näin luonnon monimuotoisuuden. Hoitotavoitteena olisi C1-C3 hoitoluokka. Metsä on tärkeä osa Hattulan liikuntareitistöä. Metsässä on pieni lähileikkipuisto, joka on mahdollisimman luonnonmukainen puisine leikkivälineineen. Siitä lasten on helppo kirmata metsään, ja näin lähimetsä toimii myös turvallisena oppimisympäristönä. Tässä on ideakuvia siitä lasten leikkipuistosta. Kotirinteessä rakennetut alueet on keskitetty alueen 2 osaan. Tähän keskelle ja tänne itään. Ne muodostavat suljettuja, mutta tunnelmallisia tiloja. Kohtauspaikka alueen keskellä on pääosassa alueen omille asukkaille. Se on suojainen ja intiimi perkola, jossa voi järjestää kesäjuhlia, kirpputoreja tai muita erilaisia yhteisöllisyyttä lisääviä kohtaamisia. Väylä keskiosan läpi on kivetty, näin perheen pienimmätkin voivat turvallisesti harjoitella rullaluistelua tai vaikkapa pyöräilyä. Peli- ja leikkikuntoilualue puiston eteläisessä on tilallisesti avoin liikuntareitistölle. Näin ulkoilijoiden ympäri Hattulaa on helppo käyttää ulkokuntoilulaitteita tai vaikka osallistua lentopallopeleihin.
Samalla lapset leikkivät vieressä olevalla leikkikentällä. Monikäyttöinen ja muuntuva alue on myöskin mahdollista jäädyttää talvella luistiradaksi. Tässä on näkymäkuva Merventieltä leikkipuistoon ja pelikentälle. Kotirinteen ja Merventien välissä olevat meluvallit rajavat alueen lähimetsän kanssa, mutta vallit ovat hallitsevia. Alueella ei tarvita enää suuria rakennettuja maaston muotoiluja, vaan maasto laskeutuu luonnollisesti Riettontien suuntaan ja pelloille päin. Hienoinen koivikkokumpari Merventien ja pelialueen välissä muodostaa kuitenkin tunnelmallisen sisääntulon puistoon. Se sulkee suoran näkymän tielle, mutta puistoon tultoessa pelialueen istutukset avautuvat kulkijoille. Toinen kumpari keskiväylällä muodostaa värikkään suojan talojen ja kohtauspaikan välillä. Molempia rakennettuja alueita ympäröivät kerrokselliset pensas ja sitten tästä keskialueen lävitse. Pienimmät polut täällä ovat ihan 1,5 metrisiä. Kulkuväylät ovat ajastimella valaistuja ja pääreitit talvikunnossa pidettäviä.